Entä miten yhtenäinen EU on turvallisuuspolitiikassa? Että miten päätöksenteko, tässä selitit, mutta mitä sanoisit nyt pöydällä olevista vaikka top 5 kysymyksestä tai 3, että miten helppoa se on se EUn puolustaminen? Kuten tässä on kuultu, niin EUta tarvitaan Kiinan rinnalle Yhdysvaltojen kanssa neuvottelemaan. No EUn yhtenäisyys valitettavasti vähän rakoilee, ja se on itse asiassa meille aivan hirveän suuri ongelma. Ja siihen täytyisi löytää keinoja, että millä me saadaan tämä EU yhtenäiseksi. Ja mä luulen, että se on meidän puheenjohtajakauden yksi keskeisiä asioita, mitä meidän pitää miettiä yhdessä muiden kanssa. Mutta se vähän riippuu aina asiasta. Me ollaan, kuten Alex sanoi jo, me ollaan kauppapolitiikassa oltu hyvinkin yhtenäisiä suhteessa Yhdysvaltoihin. Se on ollut hämmästyttävää katsoa tuolla meidän kokouksissa, kuinka yhtenäistä tämä porukka on. Toinen kysymys, niin kuin sä sanoit, oli Brexit. Me käydään neuvotteluja erosopimuksesta, niin rivit on pysynyt todella hyvin kasassa. Niin, Juha. Joo, ja sitten on mielenkiintoista ehkä katsoa sitä, että mitä EU saa aikaa tai on saamassa aikaa, niin esimerkiksi tässä kauppapolitiikan puolella nyt on saatu positiivisia tuloksia aikaan juuri tällä yhtenäisyydellä. Mä ehkä nostaisin sinne vielä sen ison asian, että kauppapolitiikka on nimenomaan tämä pitkän aikavälin politiikka, joka EU:ssa on ollut nimenomaan unionitasolla ja komission yksinomaisessa toimivallassa. Totta kai jäsenvaltioiden mandaatti siellä taustalla tarvitaan, että komissio voi toimia, mutta siinä on ollut niin kuin myös helppo ryhmittyä tavallaan ja ottaa ne välineet käyttöön, joita unionilla on, koska ne on tavallaan jo siellä välinepakissa hyvin niin kuin harjoitettuna olemassa. Ja komissiohan tässä on toiminut todella myös strategisesti, voisi sanoa, ja siinä mielessä onnistunut sitten saamaan tuloksia aikaan. Brexit on toinen. Tilanne on hyvin hankala Britanniassa, myös osittain siis Britannian sisäpolitiikan takia, mutta tämän yhtenäisen politiikan kanssa. Mutta jos me katsomme tätä perinteistä niin kuin ulkopoliittista agendaa ja turvallisuuspoliittista agendaa, niin kyllä mä nostaisin tämän yhtenäisyyden myös tässä Ukrainan kriisin yhteydessä ja Krimin valtauksen yhteydessä nimenomaan tämän pakotepolitiikan puitteissa. Me kaikki tiedämme, että siellä on eriäviä näkökantoja EUn sisällä. Me tiedämme, että aika ajoin sieltä nousee erilaisia mielipiteitä, pitäisikö pakotteista jossain aikavälissä päästä pois. Mutta yhtä kaikki se, että EU nämä pakotteet sai aikaan ja että EU ensimmäistä kertaa oikeastaan historiassaan otti käyttöön nämä kaikkein kovimmat taloudelliset pakotteet, naapurivaltiota, keskeistä kauppakumppania vastaan suunnatut sellaiset, niin se on aikamoinen saavutus, voisi sanoa, ja sillä saattaa myös olla sitten tiettyjä vaikutuksia siihen, että miten EU-ulkopoliittista toimijuutta tulee jatkossa kehittää, koska nyt kun nämä kovat välineet on käytössä, niin se myös sitten edellyttää sitä päätöksentekokykyä jatkossa. Ja ne on, niissä on pitäydytty hyvin, niin pystytkö avaamaan, että miksi näin on, Maria, näistä pakotteista, että miksi näissä on oltu niin yhtenäisiä, mitä siellä takana on? No, mä näkisin sen, että jos yhdessä koetaan, että on joku ihan ilmiselvä iso uhka, joka tulee ulkopuolelta, niin silloin se on jotenkin luonnollista. Sehän on vaan inhimillistä, että silloin halutaan pitää ne rivit yhdessä. Mutta mulla ei oikeastaan, mä en tiedä, se on hienoa, että näin on. Mutta eikö Putin kävi just häävalssia tanssittamassa siellä kauniissa alppimiljöissä, että asiat etenee ja paljon isoja liikahduksia tulee, mutta tässä on pysytty. Mutta Alex, ole hyvä puhe. Tämä on ehkä varmaan kyse loppupeissa siitä, että mitä työkaluja, instrumentteja Euroopan unionilla on työkalupakissaan. Mm-hmm. Ja yksi järeimmistä instrumenteista on tietysti pakotteet. Ja se, että niistä kyettiin päättämään niin nopeasti keväällä 2014 ja niin päättäväisesti, että niistä on joka puoli vuosi tarkastuksen jälkeen pidetty kiinni tai lisätty, niin on mun mielestä osoitus siitä, että tiukassa paikassa EU:n ulko- ja turvallisuuspolitiikka on yhtenäinen. Uskotko siihen myös, kun sanot näin, että kun tulee tulossa, jos on joku tosi tiukka paikka, niin jälleen ollaan kaikesta tästä huolimatta yhtenäisiä? Ilman muuta. Miksi kyllä uskot näin? No, mä uskon siihen, koska me ollaan arvoyhteisö, ja mä uskon siihen, että meillä kuitenkin on järjestelmä, johon pitää voida luottaa. Koko Euroopan unionin instituutioiden järjestelmä perustuu totta kai lakiin ja siihen, että meillä on tietyt asiat, jotka sitoo meitä, turvatakeet,
Euroopan unionin sisällä velvoitteet auttaa toinen toista. Kyllä, ne on hallitusten välisiä, mutta kuitenkin. Ja kyllä siinä on myös ihan puhdas raaka intressi. Eipä taida ole kenenkään intressissä, että vaikkapa Suomen aluetta loukattaisi muodossa tai toisessa, koska Suomi on EU:n jäsen, koska Suomi on sisämarkkinoiden jäsen ja koska Suomi on euroalueella mukana. Ja tämä toimii niin kuin omalla tavallaan jo minun mielestä sinällään pelotteena. Tuossa oli muuten vain yksi asia, jossa huomasin Marikas vähän eri mieltä. Ja se on se, että mun mielestä me ei ole talousunioni alun perin, vaan me ollaan alun perin poliittinen unioni tai sen perustajat 1952 eteenpäin. Se on poliittinen unioni, joka käyttää taloudellisia instrumentteja. Sehän yritti alussa käyttää myös turvallisuuspoliittisia ja puolustuspoliittisia instrumentteja. 1953 poliittinen unioni kaadettiin itse asiassa Ranskan toimesta silloin. Mutta perusteesi on se, että siinä on kuitenkin aina, se on kuitenkin poliittinen yhteisö, joka käyttää niitä talousinstrumentteja. Ja se, minkä takia ehkä sit nyt tässä viimeisessä integraatiovaiheessa panostetaan nimenomaan tähän, on se, että puolustuspolitiikka on kuitenkin niin lähellä sitä kansallisvaltion suvereniteetin ydintä, että sen jakaminen on aina ollut vaikeaa. Mutta nyt integraatioprosessissa me ollaan tulossa siihen vaiheeseen, kun meidän vahvin tukija Yhdysvallat on omalla tavallaan jättämässä Euroopan, että meidän on pakko ottaa enemmän vastuuta. Ja sen takia me lähdetään nyt liikettä tässä puolustuspoliittisella saralla. Ja mun mielestä tämä on Suomen kaltaiselle maalle erinomainen asia.